Jokinen tulee, Jokinen, Siltanen, Koski ja kärkeen menee Siltanen. Siltanen kärkeen, Jokinen on kakkospaikalla, Vilppi lähtökilpailijalle numero 97. Lempiälä sijoittuu maaliin saapuneista viho viimeiseksi ja nyt tippuu Jokinen kolmanneksi. Tämähän se vasta myrkkyä monen suunnitelmiin. Veikkauksiin kakkospaikalla Petro, Koski kyseessä, Jokinen edelleen kolmantena. Eikä ole leikas hirveän kaukana Jokisesta ajateltuna noin 20 metriä. On matkaa ja väliä täysiratakielun ajettavana. Tässä hurutti vielä aikaa, joten mitä vaan voi katsoa. Kultainen esillä on ykkösenä edelleen ja Koski on jäämässä Siltasen vauhdista. Nyt Jokinen saavuttaa kakkospaikalla olevaa kuljettajaa. Vaan saavuttaako tarpeeksi. Tässä vaiheessa leikas jää kärkikolmikon vauhdista. Sille ei voi mitään ja peräpäässä pitää Lempiälä, myöskin Vilppilähtö on rasitteena. Tuo kun pitää, niin ei tule hirveästi selittämistä, muutos ei oleellisesti vaihdu. Näinpä Siltanen, 2500 metriä matkaa sen leikas, jälkeen ollaan A-finaalipaikassakin, eli keskellä suuntautetaan tuo viimeiset mutkaisuudet. Ottaako Jokinen itkin tuossa vaiheessa, Koski laittaa oven kiinni, näin 6-9 Siltanen. A-han C-finaaliin tästä lähdöstä menee 150 Koski C-finaaliin Jokinen ja sijoitus lähtöön. 103. Mä pystyin Petri sopivasti. Jäisi vaan hallinnan.